mulla on ollut keväästä asti semmoinen projekti, että mä luonnonmukaisin keinoin autan mun hiuksia voimaan paremmin ja kasvamaan. Ja yksi niistä on tämmönen nokkosvesi. Tää saa tässä hautua hetken. Ja mä käytän sen sitten, kun mennään saunaan, niin mun hiusten huuhtelu etenee. Mä laitoin siihen koristeeksi horsmankukkia. Niille ei olekaan mitään ravintoarvoa, mutta musta ne vaan näyttää kauniilta. Nyt mä annan sen tekeytyy hetken. Sitten kun me käydään saunassa, mä pesen hiukset ihan normaalisti, mutta mä viimeiseksi huuhdon mun tukan tuolla nokkosvedellä.